Tulee takas. Oh no, mun fanis meni jo. Oh, nyt jutellaan. Se on MTV. Yeah. Meillä on juttu. Se on MTV. Ei oo biffiä, mut asiaa. Pienokin on täällä puhumassa. Tässä mä oon. Mä juttelen teille ja mun katsoi. Okei. Se on MTV. Venä. Clap. Fuck kaikki vieraat. Audio sync clap. Ei, tuo on helppo juttu laittaa nykyään. Niin, kun se käyttää isoa pippeliä, niin run from the mirror. Joo. Okei, anna mennä. Alright, ja hei, hyvää maanantaita taas koko kansalle, viikonloppu takana ja pitkä ja rankka ja sateinen ja kylmä viikko edessä. Ja sehän on melkein Halloween itse asiassa, tai se varmaan on Halloween, kun tää tulee ulos, tai en mä tiedä. Halloweener. Halloweenin jälkeen. Tää on nyt sit Halloween Special Edition. Spooky. Kuten huomaat, meillä on asut päällä ja me ollaan panostettu Halloween-bileisiin. Ja ihan ensimmäisen mä haluan sanoa, että shoutout koira, sä oot ihan hyvä poika. Mä oon samaa mieltä. Shoutout koira. Shoutout mä koira. sanon kans, anna sen soida. Mäkin sanon, anna sen soida. Se biisi on nyt soinut viikkoputkeen mun päässä. Ihan joka päivä jatkuvasti. Se on legit yllättävän hyvä biisi. Puhutaanko me tänään tunti siitä, mikä on meidän lempparilaini? Voidaan puhua. Okei. Mä tykkään henkilökohtaisesti eniten varmaan. Mä en muista mitä mä tiedän, Spittaa on melkein yhtä hyvä kuin kapteeni Uppon alle. Törmäsin Jari sillan päähän, laitoin sen sillan päältä sillan alle. Joo, mä arvasin toi sulle. Se on vitu hyvä. Se on kyllä vitu bangeri. Siis noista huumoriräpeistä toi on kyllä ehkä mun mielestä paras, mitä on. Siis mä rupesin tästä niinku tänään just silleen miettimään, että mihin ihmeeseen kun noi läpät kuulosti mun mielestä vähän samalta kuin toi. Mikä helvetti se on, kuka sanoo siinä vittu, että en juo alkoholia, kun on hylly. Toi... Vittu se nimi vittu on? Hönöbönö. Ei. Eikö Hönöbönö? Mut shoutout Hönöbönö. No shoutout Hönöbönö kans, jos Norsulla ois housut. Mut toi vitun, silloin se saakeli... Ja edittiin. Venä, mikä vittu? Me jostain editistä. Ei voi Jamie pull that up. Ei niin. Toi vitun... Silloin se vitun Abella Andersson on ne sen biisit. Mikä vittu sen nimi nyt on? Abella Andersson. Pussy Vader ainakin se joku gängi. Totorosex. Niin Totorosex. Okei. Okay. Ja back from the edit. Niin koko ajan sanottiin äsken, Totorosex. Niin Totorosex. Mä en tiedä, siis se on vaan kadonnut johonkin. Se droppasi pari bangeria ja heitti hyvät lainit ja sit se vaan niinku hävisi. Mä en oo kuullut pitkään aikaa. Tai se droppasi se Abella Andersson 3. No siitäkin tulee joku pari vuotta jo kohti yli. Mun mielestä se oli 2021. Silloin kun mä aloitin ABB:llä duunit. Niin. Tyyliin. No se on nyt ohi. En tiedä, mutta silloin oli kans ihan hemo hyvät läpät. Niin oli joo, kyllä vitus. Ja sit kun ne oli oikeesti vielä niinku hyviä biisejä, että ne ei ollut niinku... Kun aika moni mitä mä oon just jossain TikTokissa törmännyt, niin ne on ollut silleen, että ne läpät on hyviä, mutta sit jotenkin se beatti ja kaikki ja ne flow on taas ihan ass. Joo, se flow voi olla assi. Ja monesti se mitä mä huomaan ehkä eniten on se, että se laatu on perseestä. Niinku, se on äänitetty huonolaatuisesti tai sit niinku ihan ok-laatuisesti, mutta se on miksattu ihan perseelleen. No onks mä tarkoitan niinku silleen, että koira käpysitellä, miksi jotenkin hyvin se vokaalit? Se kuulostaa ihan niinku järkevältä se vokaali siinä silleen, että se ei kuulosta siltä, että mä oon mun 2005 Nokia simpukkakännykällä äänittänyt sen. Tiedätkö silleen, koska ne monet kuulostaa just siltä, että tai siltä, että se biittikin on niinku, sulla on se kännykän mikki, tästä sulla on läppäri tossa, tästä. Mä olen koira, anna poika soida. Niin, no se on kyllä totta. Niinku sillä tavalla huonolaatuiset, että ne ei ole niinku, mutta toisaalta ei tietenkään kaikilla on niinku resursseja. Kuulostaa samalta kuin ehkä jotkut ehkä saatat tietää ja ehkä joku muu jossain saattaa tietää, mutta sellainen kuin Emersex Nikolai, ihan ensimmäinen biisi, minkä mä miksasin ihan itse. Se on tosi hyvä. Se on mikä biisi se oli? Mä en muista enää sen nimeä, mutta se oli se ihan eka, mikä me äänitettiin. Ihan ikinä mitä mä oon ikinä äänittänyt yksin, niin se oli se, mikä me tehtiin ekaa kertaa yhdessä. Sitten mä miksasin oliko se missä oli se... Oliko se Kalan biitti? Ei oo se. Sen sä miksasit. Niin siis, taisi olla. Ei niin tätä biisiä oo missään musta kuin mun SoundCloudissa niinku piilotettuna, mutta siis siinä oli toi
Heti äänit. Tygan biitti sai vitu maali. Mikä oli sun lempparilaini siitä biisistä? Öö, Spooky! Nikolai sanoi jotain, että en mä enää muista. Toi on hyvä laini. Se sanoi jotain siitä, että se hyppää biitille ja se oli jotain hauskaa, mutta mä en nyt yhtään muista, miten se meni. Mä muistan vaan, että se oli mun mielestä paras laini. Se on hyvä kuulla. Jos pyytää fiitin, niin kyllä mä hoidan. Mut sit vois sanoa, että anna sen soida. Niin. Joo, Koira, please tuu meidän vieraaksi tänne Tuu podcastiin. sohvalle. Tähän mahtuu hyvin meidän viereen Joo, me voidaan tehdä vielä vähän lisää tilaa. Joo, voidaan. Me voidaan tehdä vaikka biisi yhdessä. Niin voidaan. Meillä on kans hyviä läpi. Veikko yhdessä biisissä kerran sanoi, että on aivokuollut hengaan gridlockis. Mun mielestä se oli aika hyvä. Niin, mäkin tykkäsin siitä. Sitten mä oon kerran sanonut, jenkit fight taimaa, ladyboyta painaa. Se on kans yksi oma lemppari kyllä. Joo, meillä on. Onks niitä biisejä missään tallessa? Kun ne oli sun SoundCloudissa silloin piilotettuna, mutta kun sä oot poistellut niitä sieltä aika... Mä luulen, että ne löytyy tuosta mun koneelta. Niin se kyllä voi toki tietysti olla. Ne kaikki tiedostot, kun mä siirsin tohon uudelle koneelle ihan niinku kirjaimellisesti kaiken, mitä siinä vanhalla koneen oli, niin ne pitäisi löytyä sieltä, vaikka sieltä niinku puuttuisi jotain vokaaliraitaa jostain, niin ne, mun mielestä siinä vanhallakin koneella ne ei löytynyt siellä Abletonissa vaan sen takia, että mä olin siirtänyt niiden lokaatio. Että jos mä nyt vaan, etenkin kun on niin paljon tehokkaampi kone, niin mä voisin vaan laittaa sen automaattihaun, tutki koko teran levy vaan läpi tosta kerralla. Niin, se etsii paljon nopeammin. Niin, se löytäisi sieltä kaikki ne puuttuvat palaset. Hehe, Shout out Robin. Se on Tuulin biisi. Mitäs Onko? Eikä. Mun Se on Robinin biisi. Niin, miksi mä vittu mietin, että se on joku Tuuli? Koska sä halusit näpäyttää. Hähä, et onnistunut. Kaching vittu. Jep. Oi vittu. Mut ne on jotkut ne vanhat biisit, mitä me ollaan väännetty 2018, 2017. Niin ne on oikeasti yllättävän bängereitä. Miksi harmittaa, kun me ei ikinä julkaistu niitä? Tai siis mä tiedän, että me ei julkaistu niitä vaan sen takia, koska mä olin silleen, nää on ihan paskaa, kun mä halusin ottaa sen niitä tosissaan. Niin. Sitten se olisi ollut paljon parempi, vittu. Me oltais oltu OG-koirat ja OG-korelonit. No, mut me voidaan vielä tehdä se. Niin mut voidaan. niinku, missäkään vitussa mulla nyt? Älä nyt ala sitä etsimään sieltä. Mä haluan kaikki. Missä vitus mun vianokansia? Mitä vittu, ei se. No ihan sama. Katsotaan myöhemmin. Mut me voidaan ottaa ne vanhat jutut ja äänittää ne paremmin uusiksi. Kyllä. Ja sitten tehdä uudet paremmat biitit. Ja sit laittaa ne ulos. Jolle silleen hassu juttu. Ja sit me voidaan keksiä tietenkin kaikki uudet läpät. Niin, tai sit vaan tehdä kokonaan uudet biisit. Meillä on esimerkiksi kaikki. Meillä on nyt pari ideaa. Mulla on jo ideana, että me tehdään se vitu EDM-albumi, mihin joka ikinen biisi on oma genre. Tai siis eri genre. Ai, albumi ihan. Juu. Meillä on olisiko sen albumin... Mikä paska kesä on? Mihin se menis? Mitä genreä se ois? Jotain... Siinä on vähän jotain bouncea, mutta... Se on vähän niinku jotain speed, house, bounce, bla bla. Mä en muista mikä se termi oikein sille on, mutta se on 150 bpm. Niin. Niin siinä on vähän sellainen bonko joo. No kun se on, mut sit, en mä oikein tiedä. Niin. Kun sit taas periaatteessa joku hard technokin, siinäkin voi olla silleen, se on aika, tonne bonkon, se on aika käytetty monessa eri genressä. Se on totta. Mutta niin kuin nyt mulla oli se idea, mistä mä sanoin, että pöllitään se Cody Ko ja Space Rangersin biisi, mutta käännetään sanat vaan suomeksi. Mitä se nyt oli? Jotain deep housea? Deep tai tech house siitä paikkaa. Niin, tehdään joku sellainen, sitten tehdään... Nice. Sitten tehdään dubstep-biisi, sitten tehdään drum and bass biisi, sitten tehdään... Oliko siinä kaikki genret? Hardstyle-biisi. Kuuntelet sä EDM? Kerro kaikki genret. Jos sä tarkoitat niinku ihan kaikki genret, otetaanko me kaikki pikkualagenret? Ei oteta. Eikä siinä tarvinnut olla kaikki, vaan pointti vaan, että jokainen biisi olisi niinku eri tavallaan. Ja voi siellä olla joku ihan räppikin, ei sen pakko olla EDM kaikkea. Sitten voi yksi biisi olla vaikka metallia tehdä. Näytetään maailmalle, että me osataan tehdä ihan mitä me halutaan. Ihan mitä sit vaan. Voidaan tosi kekseliästi ja ironisesti nimetä se One Trick Ponyksen levy. Niin sit se on silleen, että joo, me ollaan yhden ponin miehiä. Me ei tarvita kuin yksi poni. Yhden biisin genre. Yhden genren biisi. Yhden miehen bändi. Meitä on kaksi. Kumpi on se mies sitten? Meillä on jo manager. Kumpi on se mies, kumpi on bändi? Molemmat. Okei.
Meillä on manageri jo. Kuka se on? Selitinkö mä sulle siitä, mä olin lauantai menossa stadiin. Ai se manageri. Shout out Lito Gilberto, jos sä katot tätä, mutta se oli kyllä ihan vitun random. Siis, Oliko se vaan silleen, bro, mä voin olla sun manageri nyt? ei, vaan Sä siis... vaan vähän olit silleen, että joo, mä oon pari räppijuttua joskus tehnyt. Sit, joo, bro, mä oon sun manageri. Ei ollut tolleen, vaan siis se, oltiin Dösässä, oltiin viettämässä mun tyttöystävän syntymäpäiviä ja oltiin menossa niinku keskustaan. Shout out ja paljon onnea vaan. Kyllä. Niin oltiin menossa keskustaan Dösällä, sit Mistä osoitteesta? en kerro. Aha. Mutta matka kesti noin puolisen tuntia, niin sitten siinä se minun tyttöystävän kaveri mietti, että no jollain nyt tämä aika pitäisi saada kulutettua tässä, että lauletaanko niinku jotain biisejä ja sitten pitää arvata jotain, miten se menee. Siis siellä bussissa? Niin. Sitten mä olin silleen, kuka lähtenyt siihen mukaan, vaan se lauleskeli yli yksinään. Sitten se oli vaan silleen, että no mitä jos freestylataan. Sitten mä olin vaan, että no siihen mä voin lähteä mukaan. Sitten se oli silleen, että no okei, että annetaan niinku aina 2 sanaa toisilleen. Sitten niinku, se etti YouTubesta jonkun biitin. Sitten mä olin vaan, että okei, että fuck it, let's go, että ihan läppää. Se vaan heitti jonkun biitin ja sitten heiteltiin vaan niitä sanoja räpättiin. Sitten yhtäkkiä ihan randomisti vaan istui joku äijä siihen. Tulee vaan silleen, hei mä tulin vaan kuuntelemaan, ei mitään, jatketaan vaan. Sitten mä silleen, okei, nice. Sitten se vaan jotain, niin kuin aina selitti aina silleen välissä, kun ei räpätty silleen, että joo, teette sitten jotain musaa vai mitä, että mitä vittua. Että mä vaan niinku kuuntelin, että aika hauska meininki teillä, että ei Suomessa jengi tee tällaista ja että näin. Ja sit mä olin vaan, ja ei teekään, toi kuulosti ihan kamalalta. niin. Mutta onneksi mulla on kuulokkeet. Mäkin olin vaan silleen, että no se on kyllä totta, että yleensä tiedätkö suomalaiset, ne vaan istuu ja tuijottaa eteenpäin, että ei ne niinku... Ei Suomessa jengi jostain syystä uskalla olla tolleen. Sitten me oltiin vaan silleen, no mitä, ei sillä ole mitään väliä. Et tässä on tylsä bussimatka, joka pitää saada niinku kuulutettu. Mitä sit, tai silleen, että ei sillä ole mitään väliä. Sitten se oli vaan silleen, joo, kyllä mä ymmärrän, että on vittu hyvä, että vittu hyvä meininki ja näin. Ja sitten on silleen, joo, että jatkakaa vaan, että ei mitään, että mä vaan fiilistelen tässä. Tää on vittu jännä nähdä Suomessa tällaista. Sale äänitti kaikki salaa ja nyt se myy miljoonalla Sony Music. Sitten se oli vaan silleen, niin siis te ette tee kukaan mitään musaa. Sitten mä olin silleen, no kyllä mä teen, että niinku... Ootko kuullut paskasta kesästä? Niin, mä olin silleen, että sunnuntai harrastuksena, että se silleen huvin vuoksi töitten jälkeen ja viikonloppuisin tälleen, että en mä niinku sitä mitenkään tosissaan auta. Ja sit se oli vaan silleen, että okei, no mitä sä teet? Sitten mä olin vaan, no vittu, ihan mitä sä haluut. Mä soitan rumbuja, mä räppään, mä teen biittejä. Sitten vaan niinku ruvettiin juttelemaan kaikkea musasta siinä ja niitä näitä. Ja sitten se yhtäkkiä oli vaan silleen, että joo, et siis mä oon niinku manageri. Tai kun mä jotain tyyliin taisin kysyä, että teet sä musaa vai että miksi sua silleen kiinnostaa näin paljon tai jotain. Sitten se vaan, että hän on manageri ja jotain bla bla bla, selitti jotain niistä. Ja sitten se oli vaan silleen, että kuuntelitte sitten niinku suomalaista räppiä yhtään. Sitten mä olin vaan silleen, että no en kauheasti. Että jotenkin se ei muuhun iske. Tai että mä oon kunnon Suomi-heitteri, että mä vihaan kaikkea mitä tulee Suomesta anyways. On se sitten musiikkia tai elokuvia tai sarjoja tai mitä vaan. Niin sit se oli vaan silleen, että no ketkä on teidän top 3 suomi-räppäristä? Mä olin vaan silleen, no Slikki on vittu hyvä, Turisti on vittu hyvä. Sitten mä olin silleen, no Paperitee nyt on ihan legenda. Sitten se vaan, joo, no kyllä vittu OG. Niin, siis ei meinannut Turisti ja Slikki vaan niin, no mä mietin just, että niinku, eikö Slikki on niinku aika uusi silleen loppuun? No ei se meinannut sitä vaan, siis sit, kun siitä vierestä sanottiin Pyhimystä jotain muuta, sit mä sanoin Paperiteestä, se oli silleen, että joo, ne on OG, että kuuntelisitte ketään junnoja, että tiedätte sitten Sexmania. Sitten mä olin vaan, no totta kai mä nyt sen tiedän, että kuka nyt niinku ei tiedä tavallaan kuka se on. Sitten se vaan jotain rupesi selittää siitä, että joo, että niinku, ootte nähnyt sitä livenä ja ootte nähnyt Shake-showta ja sit mä olin vaan silleen, joo. Sitten mä niinku kysyin, että miksi sä puhut siitä koko ajan, että oot sä sen manageri? Sitten se ei sanonut siihen mitään, se oli vaan hiljaa. Semmoinen pikku smirkki silleen. Niin, vähän just silleen. Sitten mä olin vaan silleen, okei, no. Sitten se vaan, no mitä Iisa Kelli on? Onko sä senkin manageri? No ilmeisesti. Sitten mä olin vähän, tietysti silleen, kuka tulee tolleen? Tai siis tavallaan, okei, mä ymmärrän, jos se oikeesti on manageri, niin sitten totta kai jos se näkee jotain tollaista meininkiä, se näkee jotain potentiaalia, niin totta kai se haluaa tulla vähän myymään itsensä ja omia palveluita. Niin totta kai. Että voi jeesaa ja näin, mutta sitten mä olin just silleen, että jos sä oot joku Sexmanin ja Iisa Elliotin manageri, niin luulisit, että sä oot niinku edes Suomessa kenessä sille jotenkin iso juttu, että miksi vittu sä kuljet bussilla? Mä just mietin samaa. Jos sulla on noin suosittuja artisteja sun tiimissä ja sä manageroit niitä, niin luulis nyt, että sä saisit sen verran, että sä taksirahaa, että sun ei tarvis kulkea 5 kilometriä bussilla, vaan sä voisit ottaa vaan taksin.
Se oli ihan vittu jotenkin hämmentävää, mutta en mä siis niinku miettinyt sitä sen enempää siinä. Sitten me vaan niinku juteltiin musaa, ja sitten mä soitin jotain yhtä mun biittiä siinä, mihin me räpättiin. Sitten oli vaan, että joo, et vittu, kyllä hyvä kuulostaa, just selitti jotain, että biittejä niinku nimenomaan tarvitsisi. Kun sitten me ruvettiin just puhua nimenomaan kaikista näistä vitun TikTok-räppäreistä, että niitä tulee kuin sieniä sateella. Niin, ja sitten oli silleen, että tuottajia tarvitsisi niinku tällä hetkellä enemmän, että niitä on paljon vähemmän. Oho, mun pitää hypätä ineen tähän äkkiä. Jep. Sitten mä olin vähän silleen sen jälkeen, kun lähdettiin, niinku, noustiin Dösöstä, se pyysi vaan niinku IG ja olen antoi puhelimeen, oli se laita sun IG tohon noin, ja sitten se seurasi mun IG. Sitten mä kävin vaan niinku baarissa, kun mentiin sisään, ja tuli sellainen hetki hiljaisuutta, että oli aikaa. Sitten mä kävin niinku katsoa, sitten mä kattelin sen kuvia, että mitä vittu, sillä oli kuva, missä se hengaa Lil TJ-kaa jossain New Yorkissa. Sitten mä olin vaan silleen, että okei, eli tää ei ollutkaan ihan mikään, tiiätsä, kuka tahansa, että tää on joku oikea äijä. Sitten mä olin vaan silleen, että mitä vittua. Mutta ilmeisesti se ei huomannut mussa minkäännäköistä potentiaalia, kun se unfollows mut IG:stä heti seuraavan päivän. Mitä vittua? Se ei ilmeisesti huomannut musta mitään potentiaalia, mutta toisaalta mä ymmärrän kyllä sen, koska kun me puhuttiin, niin mä olin just vaan silleen, että no en mä nyt silleen, en mä nyt tee, kyllä mä nyt musaa teen, mutta en mä nyt tee, ja mä oon ihan paska, ja silleen vähän, tiiätsä, epäröin. Niin, ei se. Se varmaan sit olikin silleen, että okei, no ei tää oo valmis vielä. Jos se edes miettikää mitä tuollaista, en tiedä, shoutout Gilberto. Ehkä se vaan tuu vieraaksi podcastiin. Sä voit tulla manageroimaan meidän podcastiin, jos sä haluat. Unohdetaan musajutut, vedät äijälle uusi business kokonaan, rupeat manageroimaan meidän podcastiin ja tuot kaikki seksmeinit ja Isa Kelliotit meille vieraaksi. Tänään. Sitten meillä on diili. Mä voin tehdä pari biittiä kanssa. Mäkin voin kyllä tehdä, se on hauska puhua. Mut sitä mä just rupesin miettimään, kun sit se oli mulle silleen, että älä ajattele noin, että on ihan turhaa ajatella, että mikä on tarpeeksi hyvä tai tälle. Niin, no se on kyllä. Se on tavallaan totta. Niin, no on silleen. Mut kuka vittu haluaa jotain biittejä, mitä ei ole miksattu yhtään, kun en mä osaa miksaa tai masteroida yhtään. No. Joku joutuu sit tehdä sen mun puolesta. Ei se sinänsä haittaa. Se, siis miksaaminen, masterointi, siis normaalistikin tosi monesti se on ulkoistettu juttu. Niin kuin jos sä oot EDM-tuottaja, no biiteistä mä en tiedä niin paljon, että onko biittituottajilla niin kuinka paljon, mutta kyllä mä veikkaan, että niistäkin aika paljon. Siis ne maksaa niin kuin miksausengineereille ja masterointiengineereille siitä, että ne miksaa ja masteroi ne. No, just hyvä niin kuin toi, sä muistat sen mun yhden kaveri, Leonis Lauri. Niin se esimerkiksi se mun mielestä sanoi joskus, että se sanoi joskus, että se on niinku maksanut niinku, mitäköhän se sanoi? No silleen niinku mun silmissä ainakin ihan vitun iso rahaa niinku yhden biisin masteroinnista, jotain niinku muutamaa hunttia tai jotain. Niin, sekin on loppupeleissä aika vähän. Niin, jos joo, siis just miettii se jotain isoja nimiä, kuinka paljon ne maksaa. Niinpä, mutta niinku just se, että niinku, no mä nyt jotenkuten koen, että mä pystyn tekemään se itse ja tiedän mitä mä teen tai en. No kyllä niinku, johonkin pisteeseen, kyllä niin, ihan hyvin. Niin, mutta just se, että niinku, niin, mutta se on niinku, se on palvelu, mitä jengi tekee ja se, niin itse asiassa Lauri tekee itse niinku nykyään masterointihommia kanssa niinku, tai en tiedä tekeekö se edelleen. Silloin jossain kohtaa se promos vähän Instagramista jossain, että hei, mä voin hoitaa masterointeja. Mutta just joku toi, kun mä olin vähän silleen, että en mä niinku, että joo, kyllä mä teen biittejä, mutta en mä ole kovin hyvä siinä. Niin ehkä mä meinasin enemmän just sitä, että tiiätkö, mä en vois ikinä edes myydä mun biittejä, koska niissä on kaikissa sampleja. Mä en osaa, kirjaimellisesti en osaa tehdä melodioita. No, en osaa soittaa mitään pienoa. Se voi opetella, I know, mutta ei mua kiinnosta niin paljon. Mutta se myös sämplääminenkin, jos sä mietit jotain niinku vitun Kanye Westin niinku. Niin, no toki sä voit pyörittää niitä saatana ympäri ämpäri, että ne ei ole enää yhtään se originaalia. Niin. Sit sä voit tavallaan käyttää sitä. Joo, niin, en mä osaa. No, eikä mua oikeastaan edes kiinnosta niin paljon. Niin, no, mutta sit sä vedät silleen, että sä sämpläät silleen, kun sä sämpläät ja sit joku vitun levyyhtiö silleen, että wow, kiva kulli, ostetaan se. Ja sinne sitten vaan, sit se ei ole sun ongelma enää siinä niin kohtaa, vaan sit se levyyhtiö järjestelee siinä, järjestelee sen, että ne clearaa sen samplen alkuperäiseltä. Niin. Jos se alkuperäinen sanoo, että ei käy missään, tai sitten se maksaa vitusti liikaa, niin no sitten ei välttämättä. Mutta. Niin, harmi, että se äijä oli joku räppi-poppi-manageri eikä joku metalli-manageri, mutta toisaalta jos se olisi manageroinut jotain metallibändejä, niin sitä olisi varmaan vaan vituttanut se, että joku räppää, että se ei olisi varmaan tullut juttelemaan siihen. Se olisi vaan tullut siihen, hei! Niin, hiljaa! Saatana! Kuunnelkaa miesten musiikkia! Kuunnelkaa miesten musiikkia ja
täällä bussissa ette räppää! Niin, mut jos olisi ollut joku sellainen metallimanageri tai joku, tietysti, ja me oltais voitu vaikka puhua jostain rumpujen soitosta, niin sittenhän se olisi ollut ihan eri keskustelu Sä meillä. silleen... Niin, mä olisin ollut silleen, että vittu, mä oon Suomen paras rumpali, että mitä vittua sä haluut? Että haluatko manageroida mua ja tehdä musta superstara? Onnistuu, se on vittu helppo juttu, mä näytän sulle. Se on tehty tänään, broidi. Se on tehty heti, kun sä vaan annat mulle rummut ja studio, missä äänittää, niin mä annan sulle ihan mitä sä haluut. Peruskomppi. Mutta toisaalta sitä mä sanoinkin silleen, että enemmän niin kun mä soitan rumpuja, enemmän se on se mun juttu, että mä haluaisin soittaa sitä. Niin, mut sitten Ois pitänyt muistaa sanoa sille, tai tajua sanoa sille, että hei, et jos joku Sex-Man tarvii sen live-keikkoihin jotain rumpaliin, niin I'm your guy, mutta ei se tullut siinä jotenkin mieleen yhtään. No ei tietenkään tommosissa nyt tuu välttämättä mieleen, mutta joo, se olisi ollut kyllä. Jep. Et jos Gilberto kuulet, niin edelleen, jos Shout kuuntelet out. tätä, niin shoutouttia ja jos Sex-Man tai kuka vaan sun manageroimista ihmisistä tarvii keikoille rumpalia, niin Tai DJtä. hit me up. Tai tuottaja. Mm. Tai ihan oikeastaan mitä vaan, me hoidetaan kyllä. Mut koska tavallaan jos mä mietin jotain tuottamista ja räppäämistä, niin sitä on ihan kiva tehdä, mutta mä en oikeasti oo siinä kovin hyvä. Jos niin kuin ihan rehellisiä olla, niin mä en oo siinä kovin hyvä. Mä oon huono kirjoittaa sanoin, mulla on aina sama flow, mä en osaa kuin sen yhden vitun nopean flown. Tai sit se sama, joka on vitun hidas, mutta se on vitun tylsää kuunneltavaa. Ja mä osaan tehdä rummut Abletonille, en kirjaimellisesti mitään muuta. Ehkä ihan vähän pyörittää jotain sampleja. Aito rumpali. Tekee rummutkin vaan Abletonin. Nimenomaan. Mutta Kaikki sit kun muu on ei kysy kiinnosta. rummuttamisesta, niin siinä että mulla on ihan eri niinku... Ihan eri egoja kaikkea. Siinä mä oon just jonkun silleen... touchpadin tai tommosen vitu launchpadin tai jonkun Niin. APCn tai joku semmosen voisi Jep. näpyttää sille ne rummut ja olla ihan vitu brrr. Mutta toisaalta nyt jos tää meidän bändihomma nyt tästä lähtee, mä en muistaaks mä edes maininnut tästä. Et varmaan ole Podcastissa, podcastissa, mut- ei ole hetken puhuttu mekään siitä, niin kerro ihmeessä, miten bändihomma etenee. No ei yhtään. Aha. Ei mä ole vieläkään päästy soittamaan, mutta joo siis mä silloin... Mutta kävitte se yhden kerran jossain baarista jossain jubailemassa kuitenkin. Niin siis käytiin vaan jubailemaan ja katsoa, että mikä meininki. Ja sitten nyt ollaan mietitty siis, kun ei oo mitään mihin mennä soittaa tavallaan, ei oo mitään treenikämppää, niin se on jotenkin vitun vaikea. No ne pitää vuokrata. Niin, mutta tiedätkö, kun siinä tavallaan ei ole sit mitään järkeä vuokraa, kun mitäs sit, jos me ei soitetakaan hyvin yhteen, niin se olisi ihan hyvä, tiedätkö, testaa. No se on just se, että maksatte sen yhden käynnin siitä Niin, joo, treenikämpästä. mutta siis Sitten katsotte, että kun okei, ei no ei tää tarvii. nappaakaan. kun niillä on joku kaveri, kenellä on treenikämppä. Mutta kun nyt joka ikinen kerta, kun se olisi ollut vapaana, niin tiedätkö, joku ei pääse paikalle. Tai jollain on jotain. Esimerkiksi nyt viime vasta eli sunnuntaina olisi ollut vapaata, mutta mä olin siellä Naantalissa, niin mä en päässyt. Niin. Mutta nyt meillä on itse asiassa Onko ne muut soittanut? ensi viikon lauantaina on illalla kirjastosta se soittohuone, niin mä olin silleen, että fuck it, että ihan sama, että mennään tonne vaan, että niinku kunhan pääsee soittaa, Joo. niin katsotaan. Siis meillä on kyllä se niinku, kyllä mä uskon, että siitä tulee kova juttu ja kyllä me saadaan se toimii. Mitä ollaan nyt WhatsAppissakin jonkun verran juteltu ja laiteltu jotain klippejä, niin se, kuka soittaa kitaraa, niin laittoi yhden klipin, missä on joku sen biisi-idea. Sitten mä sain heti ihan helvetin hyvät niinku ideat rumpuihin ja oli just silleen, että ootko miettinyt rumpuja yhtään, sitten se vaan, että ei. You Do your magic, Yes. et jos sulla on joku idea, niin anna mennä vaan. Sitten mä olin silleen, että mä sain ihan vitun hyvä hullu idea, ja sellaista kunnon hullu basarirytmi siihen. Niin kyllä mä uskon, että siitä tulee vitu kova, mutta me ei olla vieläkään vaan päästy niinku soittaa kertaakaan yhdessä, mutta nyt se tulee se muutos sitten ensi viikon lauantaina. Niin, ja ettehän te silleen niinku siitä kuukausi, pari, kun siitä on, kun te kävitte. Joku pari kuukautta jo. Niin, ei se nyt niin pitkä aika silleen ole, että kyllä te aikaa riittää. Ei, ja sit mä uskon, jos me käydään se pari kertaa soittelee, se niinku vaikuttaa hyvältä, että niinku me saadaan jotain aikaiseksi, eikä siitä tule mitään sellaista väkisin vääntämistä, niin sit totta kai me tai niinku vuokrataan joku ihan oma treenikämppä, mihin sit pääsee useammin, ja sit niinku lähtee, ja saatana joka viikonloppu soitellaan yhdessä, sit tehdään biisejä, näin. Voitte ottaa tosta mun duunin vierestä, siinä on. No niitä on vähän kaikkia on. Siinä on shoutout Lemme Hotelli. Aha, okei. Okay. Siellä oli itse asiassa, joo, sponsoraas. Siinä oli viime perjantaina, mä en tiedä. No ei, mä vaan näin jotain, niin kyllä voin sanoa mitä vaan. Siis Niin voit. Angel Filmsin rekkoja ja kaikkea, siellä oli kuvaukset. Kuvaukset meillä kamerakin vielä. Meilläkin on kuvaukset. Niin oli, joo. Myöhemmin laitetaan sitten mikit pois ja pidetään vähän kivaa. Aha, okei. Okay. Vai Angel Films. Angel Films, joo. Tähän ne on kuvannut siellä. Varmaan kun mä kuvittelin, kun bändi treenis paikka, niin jotain niinku semmoiseen liittyvää. Ehkä ne kuvaa jonkun
Musavideo. Apusonnan, niin no musavideokin voisi olla. Niin, en tiedä. Sieltä aina välillä, jos siinä pihalla käy niin siinä kuuluu vähän väliä kunnon Oikein. Mut se olisi kyllä niinku vitun jees. Tai kun siis tavallaan joku tällainen räppi tai biittin teko, niin se on niinku ihan hauskaa, mutta en mä jaksa tehdä sitä sille ihan koko ajan. Tai se on ihan hauska tehdä silloin joskus sunnuntaina, että kun on vähän sille enemmän aikaa. Sitten vois vaan silleen, no vois nyt tässä vähän vääntää jonkun biitin tai... No räppäämistä mä nyt en oo kauheasti. Paitsi mä oon nyt itse asiassa tehnyt silleen, että kun mä ajan töihin tai töistä himaan, niin mä oon vaan heittänyt joku biitin soimaan automatkalla, vaan heittänyt niinku opetella freestylia, koska siinä mä oon jotenkin tosi huono. Se olisi ihan hauskaa opetella. Mut sit taas just joku tollanen niinku rumpujen soittaja jossain bändissä, niinku, niin siihen mä kyllä jaksaisin sit oikeesti panostaa ja miettiä niitä biisejä ja kaikkea. Joo. Kun se on se mun juttu, number one, aina ollutkin. No, Mä oon tästä silleen nyt vasta tajunnut. Kun on kokeillut kaikkea muuta, niin sit on silleen ehkä tajunnut nyt vasta, että niin no, ehkä toi rummuttaminen on vaan sit se mun juttu. se on hyvä kuulla. Ja toivottavasti teillä homma natsaa, eikä miksipä se nyt ei natsaisi. Niin. Että jos kerran niinku silleen, vaikka ette soittanutkaan kun tapasitte, niin niinku silleen kemiat vähän niinku toimii. Joo, kyllä toimii hyvä, niin niinku kuvittelisin, että jos kaikki kerran osaa soittaa, niin ei ole mitään ongelmaa. Niin, jep. Niin siitä, että Mutta tossa on vaan just silleen, jos miettii vaikka jotain räppiä tai että kuin helvetisti helpompaa joku räpin aloittaminen tavallaan on. Tai se, että tiedätkö, oikeasti, no niin kuin nyt huomataan sieltä vitun TikTokista, että ihan kuka vaan voi oikeasti aloittaa räppäämisen. Se ei vaadi yhtään mitään. Sä voit räppää, tiedätkö, sun kuulokkeiden mikkiin. Niin. Ja se on that's it. Niin, ja just se, siis toki se audiolaatu on siinä sit vähän mitä on, mutta niinku just se, että niin, mutta sä voit tehdä sen. Mutta sitten joku tollanen... niin, ja kaikilla on kännykkä kuitenkin. Ja jos sulla on iPhone, mikä niin, plus mikä tosi monella on, niin siellä on joku GarageBand kuitenkin. Niin, plus mikä tossa on sit sä voit tehdä se yksin. Joo, sä et tarvii siihen ketään muuta. Mut sit auta armiassa, jos sä oot joku rumpali, joka ei tunne ketään, kuka soittaa kitaraa tai yms, jos sä haluat perustaa bändin. Vittu, että on muuten vaikeeta. Voin kuvitella. Jos mä haluan rupea tekemään jotain metalcorea, niin jos mä en osaa itse soittaa kitaraa tai öristä tai bassoa, niin se on vähän vittu, voi. Sitten mä joudut tehdä räppiä vittu. Sä oot pakotettu räppiin. Vähän niin kuin Machine Gun Kellyssä teki räppiä, että se voi tehdä pop-punkkia. Jep. Mä tykkään niistä, kun ne on hyvin biisejä. Mut se on semmoista joo, kyllä se... Kaikki minkä voi, mut niin... Toin siis sit omat juttunsa taas, että jos sä teet yksin, niin sit kukaan ei ole vähän niinku mahdollisesti painostamassa sua siihen, että hei mennään nyt treenaamaan tai vedetään nyt tai... Niin se on kyllä. Silleen, ja plus se, että... Okei, jos sä haluat vaan räppää, niin tietenkin silloin... sä voit vaan lataa YouTubesta biitin, että niin nimenomaan. Siitä jos sä haluat tuottaa ne biitit tai tehdä niinku biitin itse tai mitä vain. Niin joo, niin sitten siinä on vitusti enemmän hommaa. Niin, mutta se, niin, jonkun verran joo, mutta se on niinku... Mä tiedän, mä oon vaan niin hyvä, niin ei on niin hyvä tuottaa, niin se on vaan vitun helppoa, mitä ei pysty niinku... Sen takia mä rupesin alun perin tekemään biittejä, koska mä rupesi vituttaa se, että YouTubesta tai mistään ei löytynyt mitään sellaisia biittejä, mitä mä halusin käyttää. Tai sit jos löytyi, niin sit ne oli just sellaisia, että sen on kuullut joku 60 miljoonaa muutakin, niin sit se on vitun nihkeä. Kyllä. Niin sit mä olin vaan silleen, että no fuck it, että sä oot tavallaan ainoa tuottaja, kenet mä tunnen, etkä säkään nyt ehkä suoranaisesti osannut silloin ainakaan tehdä just sellaista, mitä mä halusin, koska sä oot enemmän sellainen EDM-tuottaja. Kyllä. Niin sit mä rupesin itse vääntämään se, että mulla on tosi vaikea niinku, vähän niinku käskystä tehdä joku tietynlainen välillä. Niin, I know. Välillä se onnistuu, välillä ei, mutta niinku monesti se on just se, että mä lähden yrittää sitä ja sit mä huomaan aika nopeasti, että ei mene sinne, mutta sit mä vähän pakotan sitä, että se menee. Sit mä huomaan, että mä oon käyttänyt tunnin 2 siihen, että mä teen jotain, mistä mä en tykkää itse yhtään ja se kuulostaa perseeltä. Jep. Mä aloitan uudestaan ja sit mä annan niinku sen oman luovuuden vaan mennä siinä, minne suuntaan vaan menee ja sit siitä tulee taas vähän erilaista, mitä aluksi haluttiin. Eikä sekään mun mielestä millään tavalla väärin, tai se on ei ihan oikein. Ei mun mielestä ei pidäkään tehdä sellaista, mitä ei tavallaan halua. Niin no, ei se ole siitä silleen, että ei halua, mutta se on vaan just se, että se ei ole semmoista. Se ei se sun tyyli. Se ei ole semmoinen, niinku, mikä luontaisesti tulee ulos. Niin. En mä tiedä, mikä luontaisesti tulee ulos, mutta niinku kaikki mitä mä aina teen. Niin no kaikki, ketkä tekee musiikkia, niin tietää, mitä se meinaa. Välillä se vittu... Niinku, sun ei tarvitse edes miettiä, sä vaan teet. Niin, sä vaan uppoudut siihen yhtäkkiä ja pari tuntia vierähtää ja sulla on niinku joku biisi ja sit sä oot silleen, mitä vittua. Jep. Mutta sit just versus se, että jos joku on silleen, että ne tee just näin ja näin, niin sit sä joudut silleen vähän
Mä tiedän, eikö silleen se vähän on- miettii enemmän, tai silleen, että sä et vaan tee. Sä et vaan anna sen luovuuden tulla ja tee, mitä sulle tulee päähän. Joo, ja mä luulen, niinku, vois kuvitella, että niinku, isoimmillakin nimillä, tuottajanimillä on niinku, varmaan sitä samaa ongelmaa periaatteessa, että jos mä menisin jollekin vitu Dreille nyt yhtäkkiä Niin, silleen, mutta että tee mulle niin, mut tommonen- sen takia ne tekeekin sitä niiden Nimenomaan, tyylistä. kyllä. Nehän ei tee. Eihän joku Dr. Dre tee jotain, mitä vaikka joku Southside tekee tai joku 808 Mafia tekee. Niillähän on Niin. ihan eri tyylit. Niin on. Niin. Eli sit jos joku haluaa sellaisen 808 Mafia tyylisen beatin, niin se ottaa sen siltä 808 Mafialta. Niin se varmaan on. Niin. Mutta niinku just jos haluaisi haastaa, niin kyllä se varmaan niinku tuottaisi ongelmaa niilläkin. Että ne olisi silleen, no, riippuu vähän. Kyllä ne varmaan jotain saisi aikaa niinku aika lähelle silleen, mutta Niin varmasti sais, mutta se on vaan just se, että kyllä mä luulen, että sit se kuulostaisi edelleen enemmän Dreiltä, niin. mutta Dreiltä, joka yrittää kuulostaa 808 Mafialta joltain. Niin, nimenomaan. Se on vaan se jotenkin se niiden tyyli. Se on siisti tyyli. Mitä teet työksesi? Voidaan tästä aasinsiltan sit siirtyäkin heti Mikä vituttaa? niin, päivän vitutukseen. No aloita sä, niin mä mietin hetken. No mä voin aloittaa, mikä vituttaa. Sä vissiin vituttaa taas vaihteeksi aika paljonkin. No tänään on kyllä jotenkin erityisesti vituttanut, mutta ei vituta siis suoranaisesti työnteko, mutta liittyy kyllä töihin. Liittyy palkkaa. Mua vituttaa se, että nykyään oikeasti legit perusduunarin palkalla ei pysty elämään. Niin se on. Siis ihan oikeesti, mä oon nyt joka päivä töissä, maanantaista perjantaihin mä oon töissä. Mä saan melkein vittu täysin saman rahasumman kuin mitä mä sain siitä, että mä istuin vaan himas tekemät yhtään mitään. Niin. Ensinnäkin työnteko ei kannata, koska siitä sä saat vaan joku 200 euroa enemmän. Plus sit, Jos se sulla menee palkka kaikki tulee- aika siihen. Niin, menee kaikki aika siihen. Plus sit se palkka tulee, niin mulla menee siitä vittu joku 70% pelkästään jo asumismenoihin. Tai no ei nyt ihan, mutta puolet menee pelkästään siihen, että mä maksan vuokra ja sähkö. Sitten siihen Niin. päälle joku auto, nettipuhelin, mitä ikin maksuja tulee. Sähköt. Niin, siis vittu jää jo legit 50 loppukuulle. Joo, se on. Silleen vittu jees. Ja, tohon ei ole tietenkään laskettu, että tuossa menoissa olisi ruuat. Vai on? No mä nyt laskin vaan silleen suurin niin, että piirtein. sulla jäisi niinku Mä laskin ne vähän niinku kaiken pakollisiksi jälkeen menoiksi. oikeeta ylimääräistä 50. Niin. Niin, että budjetti riittää Vittu niinku silleen just mennään edes siihen, että baariin. niin, no se riittää just siihen, että sä elät. Niin, kirjaimellisesti. Just siihen, että sä vittu saat sun Me safkat. ollaan vittu hyvinvointivaltiossa, jossa En mun voi hyvin. Niin, jossa mä en voi hyvin vittu. Tervetuloa. Tää nyt En voi varmaan kuulostaa hyvinvointivaltioon. tietysti joltain köyhää ulinalta ja joku tuolla voi sanoa, että ne opiskelee joku parempi ala itsellesi, mutta se ei ollut se mun pointti. Mä tiedän, että totta kai mulla on mahdollisuuksia, tällä maailmalla on täynnä mahdollisuuksia. Mä voin perustaa vaikka oma yrityksiä ja tienata vitusti enemmän. Mun pointti on vaan se, että jos mä haluan nyt tässä vaikka seuraavat puoli vuotta vaan mennä johonkin ihan perusduunarin hommiin, Teet niin, töitä. niin sillä palkalla ei legit pysty elää. Ei. Jos mä mietin, no vittu, siis mä en ymmärrä, miksi suomalaiset ei uskalla puhua niiden palkasta. Mä voin puhua, mä saan 1600 euroa palkka. Abouttia Veron rollaa jälkeen. niin käteen. No mulla ei tällä hetkellä mene kuin se 6% Niin, veroa. no, sä vedätkin tämän Run from veromaratonin. Niin vedän, vero älä kuuntele, sulje tää video nyt heti. Niin, hei. Jos sä oot verohallinnolla töissä, niin nyt on parempi, että suljetaan se Jep. striimi tai video saman tien. Niin, Mut me ruvetaan Emelin kanssa puhumaan meidän veroasioista. mulla ei, En ole maksanut. en mäkään. Niin. Ei mene kauheasti siihen veroon, mulla menee se 70 vero. No, mulla menee 4-500. Ja nyt tuli joku about 1600. Okei. Siitä 850 vuokraa ja vesi. Siihen noin 20 sähkö. Auto. No vittu, otetaan suoraan nyt esimerkiksi vaikka tää kuukausi. Nyt tänään tuli palkka. Mä maksoin siitä auton verot, Mm-hmm. auton vakuutukset, netin. No oli yksi sakko, mikä piti maksaa pois. Parkki. Ylinopeussakko. Se oli 100 euroa. Missä sä ajoit paljon? Leppävaarassa. Siis mä ajoin 30 alueella 3,7. Joku poba nappasi sut sieltä. Siis siinä oli sellainen vitu salakamera. Ai vittu. Sellainen, että se oli parkkeerannut jonkun pakun TMS Niin, vaan niin, siihen ja sit siitä. En mä edes huomannut, että siis en mä huomannut yhtään, että olisi otettu mitään kuvaa tai että mitä olisi välähtänyt tai mitä yhtäkkiä vaan mä katson vaan postilukkoon tullut poliisilta kirjaamaan, että mitä vittu, sit mä avaan se, sit siinä on kuva, missä mä vaan räppään tyyliin johonkin biisiin ja Voitaisko me laittaa se kuva tähän? mä voin ottaa kuva, joo. Sitten että mä oon ajanut 30 alueella 3,7 100 lasku. Jumalauta, miten sä kehtasit? Jep. Mut sit mitähän muut laskuja mulla oli?
No sali. Ja sit mä tankkasin autoa. Mä tankkasin vaan 50, se kestää mun legit ehkä viikon. Miksi ei sulla ole sähköautoa? Ei tarvitse tankata. Ei varaa vittu. Okay. Ne on niin saatanan kalliita vielä. Ostat Niin ei tos oikeesti vanhan... siis mulla meni nyt tää koko palkka melkein vittu suoraan vaan noihin laskuihin. Sit mun pitäis vielä, okei mulla ei ois mitään ongelmaa jos mulla ei ois autoa, mutta onko se käynyt sit vitu kiva, että mä asun täällä vitu hyvinvointivaltiossa ja mulla ei oo varaa autoa. Niin, ei. Niin. Ei kyllä mullakaan autoa, mutta mä muutin ihan työn viereen, että mun ei tarvitse ostaa autoa. Niin. Tai kulkea siellä vitu bussissa. Shoutout teille, jotka kuuntelette ehkä siellä vitu bussissa. Ehkä bussissa. vaan jotenkin mun köyhän mentaliteetti ja mun vitun tyhmien aivojen mentaliteetti. Ja ehkä tän takia mä oon köyhä. Mut jotenkin mun niinku aivoihin ei mahu se, että mä legit joudun elää samalla tavalla kuin joku vitu pikkupoika jossain Intiassa vittu. No mä nyt luulen. Ei nyt ehkä ihan sama asia, kun ne siellä syö tyyliin toistensa varpaita, mutta... Vittu mäkin joudun syömään saatana, kun ei oo varaa ruokaa vittu. Joudun ostaa jotain vittu halvinta. Näin tästä oikeasti tuli Halloween-podcast, tää on aika pelottavaa. Missä meidän rahat on? Siis missä meidän hyvinvointi on? Siis mulla oikeesti suurin on toi vitun auto, mihin siitä menee rahaa. Okei, toki tiedätkö, verot ja vakuutukset ei tuu joka kuukausi, mutta joka kuukausi mä joudun tankkaa sitä ja bensaa menee ihan vitusti rahaa ja mä joudun tankkaa sen takia, että mä pääsen sinne töihin. Niin, no totta kai. Ja sit sä tuut sieltä kotiin ja katsot, että rahat meni. Niin. Tää on jotenkin... No, ehkä tää nyt vaan johtuu siitä, että mä oon aikaisemmin saanut vaan huomattavasti enemmän palkkaa ja mä en ole ehkä koskaan joutunut elämään näin niukasti, niin tää vaan vituttaa. Niin, mutta... ja se, että no sulla ei aikaisemmin ollut autoa, niin sä oot siinä varmaan säästänyt jonkun verran. Aika on mulla nyt tässä niinku yli vuoden ollut auto. No on, mutta ootko sä yli vuoden tässä ollut palkkatöissä? Kuinka pitkä aika siitä, kun sulla on ollut auto, kuinka paljon siitä sä oot ollut palkkatöissä? No, melkein sen vuoden oli. Sä oot ollut, mitä? Sä just aloitit tuolla, missä sä nyt oot. Niin. Mä hankin auton huhtikuussa ja mä sain ABB-potkut huhtikuussa. Ei vaan sinun sopimustasi ei vaan jatkettu. Niin, eli sain potkut huhtikuussa. Ei. Okei. Okay. No niin, no, mutta mikä melkein puoli vuotta sä oot ollut autolla ilman työtä? Niin. Joo. Niin, no... Ja siihen mun kaikki säästöt menikin vittu. Niin, no oliko vittu hyvä juttu sitten? Niin, no ei vittu ollut. Mihin sä vittu edes ajoit, kun sä et ollut töissä? Niinpä, vittu. Vittu. Ei tarvitse sinne töihinkään edes ajaa, niin ei sitä bensaakaan voi kuulla, mutta johonkin niin. Se joku vittu naapuri varmaan ryysti sen vittu sieltä mun saatana tankista vittu. Sorry, tuli jano. Niin, ehkä tää nyt vaan just johtuu siitä, että kun aikaisemmin mä olen saanut huomattavasti parempaa palkkaa ja paremmin rahaa, niin sitten ei tavallaan ollut tällaisia ongelmia, mutta jotenkin mä alan sympatisoimaan kaikkia, ketkä tekee ns. Tällaisia perusduunari-hommia, koska ei tää vittu tää ihan älytön tää touhu. Niin on. Siis niinku se, että tää on nyt joku, mä nyt rupean kuulostaa ehkä fiksumalta kuin mitä mä oikeesti oon, mutta että joku inflaatio on pyörinyt joku 6%. Ja paljonko palkat on noussut? Meillä nousi ainakin viime vuonna 1%, eli se on ihan vitusti vähemmän kuin se, mitä hinnat täällä on noussut. Eli se vaikka tavallaan palkka pysyy samana, mutta sitten toisaalta niinku se ostovoima laskee ihan vitusti. Palkka pysyy samasta tai nousee niinku ihan vitun minimaalisesti. Ja sitten kulut koko ajan vaan kasvaa. Ja siis inflaatiohan tässä tulee kohta. Niin. Inflaatio ei kun siis lama. Niin, tää on jotenkin, en mä tiedä. Kohta ollaan ihan ympäri ämpäriä. Joo, se ei kellään ole. Enkä mä en nyt oo täällä sanomassa, että mitä tässä pitäisi tehdä. Mulle ei ole vittu yhtään mitään. Mä vaan haluan valittaa siitä, että kun mulla ei ole rahaa ja se vituttaa mun. Mä oon samaa mieltä. Joo, ei mullakaan ole mitään järkevää niinku tietoa tai taitoa tähän hommaan. Mä en välitä politiikasta vittuakaan, mutta jotain tässä nyt pitäisi tehdä. Ketä mä äänestän, että ne tekee jotain, antakaa palkkaa. Jos mä äänestän... siis en mä tiedä, jos mä mietin, että sä vaikka jotain mun isovanhempia, ei nekään ole ollut mitään lääkäreitä. Mun isoisä on tehnyt niin, ihan jotain... ne sai yhden jäätelön hinnalla. Sama jäätelö, mikä me ostetaan nyt 14 €. Niin, yksi vittu vanhamiehen jäätis vittu. Yksi vanhamiehen jäätis, ja ne sai kokonaisen kämpän siellä. Niin vittu. Ja mä en saa saatana edes ostettu sitä vittu vanhamiehen jäätistä. No niin vittu. Kun sekin pitäisi lähteä Virosta hakemaan vittu, ja sekin maksaa. Niin. Virosta ja vanhamiehestä ja Virosta tuli mieleen. Sä oot varmasti nähnyt sen hyvän TikTokin, kun se jäbä raivoo siitä, että paljonko juustoburger maksaa. Mä laitoin sen mun mielestä. Joo, mä muista Estis 5,20 juustiburger. Rootsis 2,40. Rootsi keskimääräinen palkka 4,000. Eesti keskimääräinen palkka 1,500. Tura puitsi.
Ihan vitu hyvä. Se on ihan vittu. Voidaan laittaa sekin tuohon. Shout out. Voit sä tulla vieraaksi Joo. Helsinkiin tänne Suomeen, naapurimaahan? Kyllä, me voidaan puhua se Viroa, me puhutaan Suomea. Kyllä siitä hyvä tulee. Ei tuu. Tai no saattaa tulla. Mä katsoin yksi päivä yhden Kyllä videon, tuli. mulla tuli YouTubessa ehdotuksia, että niinku ymmärtääkö suomalainen Viro ja ymmärtääkö Viro Suomea. Musta tuntuu, että virolainen ymmärtää Suomea paremmin. En mä enää muista, miten se meni. Mutta toisaalta mä oonkin suomalainen, joka ei ymmärrä virolaisia. Se on helppo sanoa, että joo, te tiedätte paremmin. Mut siinä oli just silleen, että niitten niinku piti arvata joku sana, mistä ne selittää. Sitten niinku, että se suomalainen selitti sille suomeksi jostain, vaikka teltta. Mut ilman, että se sanoo sitä sanaa. Joo. Tai mä en muista, saiko se sanoa sitä sanaa. En ole ihan varma, mutta sen pitää selittää niinku vaikka teltta. Sitten se oli niinku just, että no silloin ollaan ulkona ja jotain. Selittääkö se sen suomeksi? Niin, suomeksi. Niin sitten se virolaisen niinku pitää arvaa, että mistä se selittää. Niin, että mä voin vaan sanoa, että no, sä laitat sun Miley Cyrus CD-levyn sinne sisään, sitten musiikki soi. Toki se on helppo varmaan, kun mä sanoin CD, niin se voidaan. Se oli CD-playeri. Jep, mutta kyllä niinku, mun mielestä ne molemmat arvos yli yhtä paljon. Tai silleen, että olikohan se puhu kerrostalosta. Mä en enää muista, mikä kerrostalo oli Viroks vai jotenkin näin, mutta se oli joku ihan eri sana tavallaan. Että vaikka sanotaan, että meille kurkku on kurkku, mutta sitten siellä kurkku on vaikka joku vitun jalka. Että niinku joku sama sana, mutta se meinaa jotain ihan eri. Joo, niitä on kyllä paljon. Jep. Mut et toisaalta jos se 5.20 juustiburger haluaa tulla tänne, niin kyllä mä ton verran ymmärrän. Ton mä ymmärrän, 5.20 juustoburgeri. Ei tarvitse niinku, no siinä kun sitä katsoo ja kuuntelee, ja niitä sanoja edes oikeastaan tarvitse ymmärtää. Kyllä sä tiedät, Ymmärrät sä sen näet tuskan vaan. Volt-sivu, joku vitu, mikä se nyt olikaan 2 tai 3 EG, Jep. ja sit juustoburger, 5.20! Kyllä Mut nyt se on ymmärrät. kyllä oikeesti ihan vitu kallista. Paljon Oh. Suomessa maksaa burger? Se on joku 3 euroa tyyliin kans nykyään. Eikö se, siis se on vanha kunnon eurojuusto, mutta koska ne otti eurojuuston vihdoin joskus. Ei, mut se, niin, no en mä tiedä. Mut ei se nyt vittu voi olla Mäkkärin juustoburger 5.20. Tai en tiedä. Kohta se selviää. McDonald. Niin, no sehän taitaa olla 2.40 kans Suomessa. Juustoburger McDonald's. Mut siis toikin on kyllä ihan vitu hullu, varsinkin Shout Virossa, out mitä toi on McDonald's. mennyt. Koska se toi, mistä se puhui siinä, on oikeesti ihan totta. Mä muistan, mä puhuin yhden friendin kanssa, shout out The Boys, shout out Renar Tulkaa, teki joskus vieraaksi, ne on nykyään YouTubettajia. Niin Hyvä. puhuttiin sen kanssa just siitä, niin sekin just selitti, että se on ihan hullu, että niillä on niinku keskimääräinen palkka siellä just se joku 1500 tai mitä liian. Ja että siellä alkaa kuulemma nykyään olla ruokakin tietysti tyyliin sama hintaista kuin Suomessa. Ja Juusto hamburi 2,5. niin Suomessa. Jop. Niin. Ja Suomessa keskimääräinen palkka on kans joku 3400. Ei mun mielestä. No onko se mielipidekysymys? mun mielestä se on vähän alle se, mitä mä tienaan, niin mä saan keskiarvon. Okei. Joo. Niin siis sun pomon mukaan. Sä saat yli keskimääräistä palkkaa. mun pomo sanoi, että sä oot niinku ihan helvetisti siellä yläkansissa, tienaat tosi hyvin. Jep. Niin, ne aina sanoo. On joo. Mut joo, ihan älytön. Niin, no en mä tiedä. Jos mä mietin vaikka sitä silloin, kun mä amiksen jälkeen aloitin työt, mä sain about samaa palkkaa. Yli itse asiassa vähemmän palkkaa, mitä mä saan nyt. Ja kuin vittu herroiksi mä pystyin elää sillä rahalla. Niin. Okei, silloin mulla oli vähän pienempi vuokra, eikä ollut autoa, että se tietysti selittää. Sä sanoit 8,5 nyt. Eikö se ollut joku vittu 500, kun sä muutit sinne ja olit siinä? No joo. Vähän pienempi, melkein puolet pienempi. Herää. Jep. Mut sekin nousi jollain yli 100 se vuokra siinä aikaan, kun mä asuin siinä. No mut niinku siinkin, sit kun sä oot muuttamassa, niin onko sitten 600-650, se on tosi hyvä vuokra silti. Niin on, niinku- en mä sitä sano. Mut toki niinku olihan se vitun pikkunen kämppä, niin ihan niinku ymmärrettävää, että sieltä haluu tälleen vanhetessa vähän muuttaa pois, niin saa sitten rullatuolilla paljon vapaammin liikkua. Niin vittu. No kyllähän se, kauan sä nyt asuit siinä? 6 vuotta. 6 vuotta. Niin. Ja unohdetaan siinä välissä se, kun sä olit, kauan sä olit Lappeenrannassa? Vuoden. Aika lailla tasan vuoden. Niin. Elokuussa mä muutin sinne ja elokuussa mä muutin pois. Joo. Se on varmaan maailman ennätys asua Lappeenrannassa niin kauan. Voi olla, joo. Joo, niin kuin silleen, että sä muutat sinne erikseen ja muutat sieltä pois. Jep. Mut joo, ihan... Kunhan nyt halusin vaan valittaa, että se Joo. on tässä vähän vituttanut, että saatana kun ei oo edes autoa varaa ja... Niin. Ja juustoburger, 5 € ees. Se on vittu kyllä ihan älytöntä. Ei mitään, mä en mene sinne ostaa juustoburgeria. No vittu ei. Mä just ajattelin, Mä että ostan täältä ne juustoburgerit ja mennään vien ne myymään siinä vitun voltti kassissa sinne, ne Joo, pysyy joo. lämpimänä ja menee jonnekin Tallinnan vanhaa kaupunkiin, että täällä olisi juustoburgerit 3 €. Oi vittu, ne ois iloisia. Jep. Mut toisaalta, jos se on 5,20 siellä,
Sä voit myydä sen vitoseen, se on silti halvempi. No mut Sä sit voit siinä ei myydä mitään sen- järkeä ostaa, kun se on niin vähän pieni se summa. Niin, okei. No, Paljon maksaa ateria sit siellä? se oli Suomessa joku 7. Niin, Niin varmaan se on joku 12, 13, 14. Hyvin. Ihan vitus. Vittu mä en ikinä maksais mäkkäriateriasta noin paljon. Joo, ei vitus. Joku, no, mut kyllä ne, joku iso Big Mac-ateria tai joku Nuge-ateria tommonen, kyllä ne on joku 12. Ei varmaan. On. Onko vittu? Näet sä vittu tän? Mä oon pari kertaa tilannut. No hyvä on. Just kävi Hesburgerissa ja otin... Niin, Tähän mä söin vittu. just kun Eikä lähet se tästä, niin maksanut mä laitan paljon. kaikki. Okei, hampurilaisateria, mutta se ei ole juusto. Eli juusto hampurilaisateria 745. No se nyt ei ole niin paljon. Ruoasta ja hinnoista tuli tässä mieleen. Me käytiin tänään Vantaa Petikossa on sellainen ravintola kuin La Maria lounasbuffet. Ai niin, sä Ihan vähän mainitsit tosta. saakelin hyvä. Siis ai perkele. Ihan vitun hyvä. Ihan Mitä ruokaa siellä oli tänään? No siellä oli vähän kaikkea, mutta siis siellä oli tänään niinku kanafajitas ja tortilloita ja Ai et. sitten oli jotain naudaleikettä punaviinikastikkeessa ja riisiä ja kebappia ja pizzaa ja Nini-buffa. siis niinku oikea buffa. Siellä oli sipulirenkaita ja sitten siellä oli jotain sellaisia leivitettyjä perunoita, jotain sellaisia, nekin oli ihan älyttömän hyviä. Ja siis niinku ihan kaikkea, siis se oli ihan hullu paikka. Ja maksaa ihan perus buffetin hinnan 12,70 maksaa. Ja sitten jälkiruokana oli tietysti kahvia ja pannukakkuja ja hilloa ja kunnon setit. Mutta sitten mua nauratti siinä. Seuraava segmentti. Täysin uusi segmentti. Mikä ei vituta. Mikä teki sinut iloiseksi tänään? No, katso mikä olikaan vitu. La Maria. La Maria buffet. Oli nam nam. Mutta mua nauratti siinä se, kun mä katsoin niitä nettisivuja, kun mä etin sitä, että miten siellä on tänään safka. Niin siinä luki, niinku, että 12,70. Sitten siinä oli eläkeläisten alennus. 12 euroa. 70 senttiä. Eihän se niinku, mitä vittua. Eihän tuossa ole mitään järkeä. Se on, jos... Okei, toki sitten ne voi olla sillä, no me annetaan eläkeläisille alennusta, mutta vittu 70 senttiä. annetaan eläkeläisille alennus. Jos sä menet uimaan, niin sä saat 50% siitä hinnasta pois eläkeläisen. No, mut sä et syö sitä vettä. No, voit juoda jos haluat. No joo, mutta siellä on pissaa. Jep. Koska mä kävin siellä. Mut joo, La Maria sponsoroikaa, niin mä voin tulla joka päivä syömään sinne. Joo, ja voitte tuoda tänne ruokaa kanssa. Joo, se oli kyllä siis ehkä yksi parhaimmista lounasbuffeista, mistä on käynyt. Tosi hyvä kuulla. Mulla on tuossa lähellä yksi buffa, missä mä oon pitänyt käydä, mutta mä en vieläkään kerran, kun se on vähän kauempana kuin muut. Niin sitä aina niin hirveä kiire, niin sitten aina jää lähemmäs tai sitten vaikka volttaan tai mitä vaan sinne Tiedätkö toimistolle. itse asiassa mikä on paras buffa? Golden Rocks. Buffele. Ei, se on kyllä ihan bangerin välillä. Ei, kerran 5 vuoteen. Kerran about, joo. Ei se muuten kyllä voi mennä kerran 5 vuoteen, mutta toi Kung Fu Panda. Ihan vitun kova. Se ihan saakeli hyvä. Mä vituttaa, kun tänne ei voi tilata. Siellä vanhassa kämpässä ymmärrästäisi, niin mä en muista, oliko se omenasta vai oli se vissiin omenasta. Enteresseskin taisi olla. Niin jos mä halusin... omenassa on ainakin se buffa. Selloshan oli ainakin Kung Fu Panda ennen, ei mä tiedä onko se enää, mutta se ei ollut buffa. Se oli vaan, että sä vaan valitsit sen, mitä sä otat. Joo, ei ollut. Joo, mä en oo niiden... Oon mä ehkä käynyt niiden buffassa kerran, just siellä omenalla. Mä oon käynyt siellä omenassa. Joo, mä oon käynyt sellolla, ekan kerran mä kävin siellä sellos, mikä ei oo buffa, mut niinku, joo, niinku niiden se vitun teriyaki-kana ja vittu paistettu riisi. Tai itse asiassa sellon buffasta tuli mieleen Mandarin Palace, se kiinalainen buffa siellä se on kyllä klassikko, en oo vitun pitkään aikaa käynyt. Mutta... En mä kävin joskus junnun siellä vittu joka viikko, se oli ihan vittu hyvä. Vitu, sitten mä söin aina ihan helvetisti niitä friteerattuja kanoista, mutta tuli aina vittu huono olo, kun ne on niin rasvasia. Joo, mulla on tossa mun lähikiinalainen, missä mä käyn lounaalla tosi monesti, sieltä saa vähän sushia kaikkea. Mut Thai China, niin se itse asiassa nimi ei ole Thai China, siinä vaan lukee Thai China. Okei. Se ravintola on punainen chili tai jotain. Me huomattiin se mun kollega. Is this racism? En mä tiedä, ne on kirjoittanut sen itse. Siis se ravintolan nimi on punainen chili. Me huomattiin se, tai mun kollega huomasi sen vahingossa, kun se käväsi ja se oli silleen, että hetkinen. Mä oon nähnyt Voltis ravintolan punainen chili. Ja jossain siinä niin menusta, jossain siinä tiskillä se punainen chili. Sitten se vaan laittoi sille, että siis luuliko että sen nimi on Thai Me luultiin, joo, kaikki me luultiin. Siinä lukee vittu hevosen kokoisilla kirjaimilla yläpuolella joka suuntaan. Thai China, Thai China. Missään ei lue silleen punainen chili.
Jep. Se on kaikkialla vain Thai China, niin me ollaan, no se on No, Thai ok, China. no joo, mä ja sitten ymmärrän. edelleenkin, kun se Niin. kysyy, jos missä kävit lounaan? Tai China, niin. Niin, paitsi että me ollaan lyhennetty sovataikina. taikina. Mutta joo, se on vähän sama. Mutta siellä on sama. Mä teen jotain paskaa siihen. Ja Joo. sit jos mä haluan jotain vähän semmoista, mikä rampauttaa mut loppupäiväksi töissä, niin sit mä otan vähän frittikanaa ja Jep, mutta se on ihan vitun hyvä. Niin on, se on sairasta. Se on ihan saakeli hyvä, mutta toi on vähän sama kuin Leppävaarassa on se kulmagrilli. Lintuvaaran puolella. Niin, tai siinä radan toisella puolella, missä oli ennen Alepa ja nää. Ja siinä on se galleria. Siinä on se grilli. Lintuvaaran puolella. Joo. Ei se on vielä Lintuvaarassa. Se on Lintuvaaran puolella. Niin, juu, kyllä. Puolella. Juu, radan toisella puolella. Joo. Niin kun siinä lukee voileipäsoppi. Siis niinku sellaisilla vitun neonkylteillä siinä ylhäällä. Mut sit mun mielestä siinä ikkunoissa lukee vaan joku Leppävaaran grillityyli. Sit kaikki sanoo sitä kulmagrilliksi. Niin mä en tähänkään päivään mennessä tiedä, mikä sen oikea nimi on sen paikan. Eikö se oo siinä enää? On. Mutta Alepakin on siinä. Ei oo enää. Häh? Ei oo Alepa. Mä kävin yksi päivä siinä. Milloin? Ihan joku kuukausi sitten. Mitä vittu? Milloin mä kävin viimeksi? Siihen oli tullut joku Mero. Mero, joku rafla. Ei vaan joku kauppa. Vittu. Joku niinku sellainen ulkomaalainen kauppa. Aha, okei. Vaikutti ihan chilliltä, mutta ei ollut Alepa enää. Mä vielä oli silleen, että mä parkkeerasin, että mä käyn vaan nopea Alepas, No, mutta kun mä jatkan siinä matkaa. Sitten mä olin silleen, että ei tässä ole enää Alepa, että mitä vittua. Aika jännä, joo. Ei se nyt hirveä pitkä aika, kun mä... Tai on se ehkä, kesällä mä siellä varmaan viimeksi kävi. Mut niin. No mä en edes muista milloin viimeksi mä olisin... Kyllä mä siitä on niinku ohjaajana, mutta en mä oikein kiinnittänyt huomioon. No ei tietenkään. Mutta miksi siinä olisi Alepa, kun Sellossa on Alepa? Niin, ja siinä on ihan vieressä K-Superi tai Sittari, vai mikä siinä Entressellä onkaan. Entresse, vittu. Jep. Mikä se nyt on, vittu, galleria. Niin, niinpä. Niin, Se on heti se sisäänkäynti siinä vieressä. Niin, plus sit siinä on se Alepa siinä kirjaimellisesti jonkun 50 metrin päässä kävelet vaan se tunneli. Sinne on kyllä varmaan 137 metriä. Voi olla, joo. Mut joo, se niin, se on varmaan 50 metriä se gallerian K-kauppa. Joo. Pitäis varmaan joskus selvittää, mikähän se voileipäsoppi on oikeesti. Mä toivon, että sen nimi on oikeesti voileipäsoppi. Se on siellä vitu hyvä. Mut se on kyllä ihan bängärimesta. Mä käytiin pikkupoikan faijakaan siinä ja sit muista amiksi aikaa me käytiin aikuiseen kanssa, kun oli paskaa safkaa ja välillä käytiin, kun oli ylimääräistä rahaa, kun käytiin Leppävaarassa Skede. Niin sit mentiin aina siihen vetää kunnon mätöt ja sit joku tunnin ruokakooma jossain Lepuski parkin nurkassa ja sit skedeeminen jatkuu. Kebabille.com voileipäsoppi Espoo. Onko se oikeesti voileipäsoppi? Pizza online voileipäsoppi. Onko oikeesti? On. Oh fuck yeah, hell yeah. Se on voileipäsoppi. Shout out voileipäsoppi. Espoo Läkkisepän 4. Kaikki sinne syömään hyvää. Mut joo, Amiksissa siellä tuli käyty joku verran. Tiedätkö mistä tietää, että se on hyvä paikka? Et se nimi on voileipäsoppi. No sekin. Ei shoppi, vaan soppi. Soppi. Nimenomaan ei shoppi, vaan soppi. Onkohan se jotenkin niinku virolainen? Ei. Se vähän kuulostaa se voileipäsoppi. Ainakin silloin joskus aikana, en mä tiedä miten nykyään enää, en mä oon käynyt siinä niin moneen vuoteen, kun ei tulekaan sitten enää siellä päin hengääntua. Mut silloin mä kävin, niin siellä oli aasialaiset omistajat ja aasialaiset taisi tiskillä. Mulla tuli just TikTok-videot, olikohan sitten eilen vai tänään, että mistä tietää, että joku paikka on vitu hyvä niin ravintola. Siinä oli joku aasialainen, niin suomalainen aasialainen muija selittämässä, että niin number one, että siellä on pakko olla joku 6-9V skidi tekee jotain kotiläksyä tiskin takana. Ja vielä parempi, jos se ottaa ne sun tilaukset vastaan. Niin on, samaan kun se teki jotain kotiläksyä. Sitten mä olin silleen, oh fuck, että siinä voileipäsoppi. Siellä oli aina, siellä takahuoneessa, niitä ei näkynyt, kun se vitu lukko on niin pieni siinä. Niin mutta siellä kuuluu aina jotkut pikkuskidit tekee jotain läksyä tai leikki jotain tai jotain. Sitten ne aina vaan huus niille jotain kesken sun tilauksia. Mitä sä otat? Ja hirveä huuto vaan yhtäkkiä sinne, mutta se on kyllä vitu hyvä paikka. Siitä tietää, että se on hyvä paikka. Siellä joku skidi tekee kotiläksyä. Me käytiin joku kerta, kun tultiin mökiltä tuossa kesän lopulla. Mentiin Kari ja... kyllä se, oot sä sakkeera, ehkä en muista. Samapa se, mutta mentiin tonne Tikkurilaan. Ihan lähellä siihen, missä Marko ennen asui. Shout out Marko. Shout out Marko. Juu. Seuraava mainos, juu. Niin joku semmonen, just semmonen pikku, vähän pienempi
vissiin meksikolainen. Ja niinku just takoa ja tämmöstä. Ihan vitu bangeri. Se tuli ne mulle, mut ihan hyvä. Ja siellä oli kans just jo skidi vaan pelailemassa iPadilla jotain vitu. Siis se pelasi jotain, jos mä oikein, mutta se pelasi jotain vitu Robloxia ja sit se oli vielä just silleen, että mä istuin tässä, Kari istui tyyliin tossa, sit se istui niinku muutama pöytä tonne ja just niinku näyttö muhun päin, mä vaan katsoin, että wow! Roblox, Fortnite. Se on oikeesti ihan totta. Tiedätkö, mä en oo niinku ikinä ajatellut edes asiaa, mut silleen, se on ollut jotenkin niin normi juttu, mutta sitten kun mä näin sen TikTok-videosta, mäkin olin vaan silleen, että oh fuck, että toi on muuten oikeesti ihan totta. Esimerkiksi se, missä mä asuin ennen siinä Laajalahdessa, niin siinä on se, no nykyään se on joku Blue Jay, mutta silloin se oli ravintola-sävellys, niin se omistaja Skidi oli aina tekee jotain kotiläksyä sieltä, ja sit se vaan jotain pelasi sieltä, tai riehu vittu, vai siellä jotain takahuoneessa, sekin oli ihan vittu bangeri-mesta. Se on, pitää, se on semmonen pikkusempi, että ei pysty pitää lapsia jossain päiväkodissa ja kotona, niin sit niin, tai pakko tehdä vittu hyvää ruokaa, että pysyy niinku business, mut sit se ei ole vielä niinku vielä varmaan lähtenyt niin pitkälle, että pystyisi vaan olla silleen, että hei, butler tulee hakea sut koulusta sit. No. Mun voileipesoppi ei vielä tuota meille. Näin suomalaisen nyt en ehkä voi tähän ottaa kantaa, mutta mä veikkaan, että ehkä... No en tiedä, en sano mitään. Okei. En tiedä asiasta mitään. En minäkään, mulla ei ole minkäänlaista tietoa mistään. Kyllä mäkin... Sun mikki on tosi kaukana. Jos mä olisin jonkun... Ihan sama minkä omistaja, joku ravintola tai kauppa tai mikä ikinä, niin kyllä mäkin tekisin silleen, jos mun on pakko olla siellä kumminkin, että se tekee pitkää päivää, niin ei voi jättää sitä lasta yksin himaakaan. Niin kyllä mäkin ottaisin se sinne ennenkin takahuoneeseen vaan. No mut sit kyllä ostaisin jonkun pleikkarin sille tyyliseen. Jos niinku tietää, että se olisi pakko viettää paljon aikaa siinä. Niin tai sitten vaan iPad ja Fortnite. iPad Kids. Sitä ne kaikki on. Niin. Nykyään on myös iPad Dogs. Niin on, mä oon nähnyt se joku video, missä joku koira pelastaa tai... Ja se oikein odottaa siinä, kun se lähtee avaamaan sitä jotain vitun kalatäptää. Joo, just se, joo. Se on vittu hyvä. Oh. Jep, ihan älytön. Sitten on useampikin video, se aina vaan, koira vaan siis. Jep, ihan innoissaan odottaa. Oh. Kelaa nyt, että niinku koira on saatu altistettua vitun iPad-pelille niin paljon, että se osaa pelata sitä. Ja... Mutta toisaalta se yleensä, on tosi kun simppeli juttu, se... eihän se ole mitenkään vaikea tavallaan. Yleensä ne näytöt kaikki tuntuu olevan koirille jotenkin niinku no ymmärrettävästi vaikea ymmärtää. Et ei ne niinku... On niitäkin, jotka niinku näkee televisioissa koiraa, ja silleen, että mitä vittu, oot se toinen koira? Niin, tai sit aika paljon mitä mä oon nähnyt, niin ei niinku edes huomioita, ei niitä edes kiinnosta. No, vähän niinku just silleen, että se... Vähän niin kuin ne ei edes näkisi sitä monesti se telkkari, että just se, että se vaan on siinä ja ei ole mitään kiinnostusta, mitä siellä tapahtuu. Niin, mutta sitten just se, että sä saat joku koiran niinku... No mutta eihän sun tarvii oikeesti, kyllä koirat on viisaita, eihän sun tarvii vaan opettaa sille, että hei, jos sä painat sun nenällä tosta, niin se kala räjähtää. Niin sitten se on silleen, wow, tää on vitu hauskaa. Niin no onhan se, ja sitten ei tarvitse enää lenkeillä käydä tai mitään tehdä, vittu, ole hyvä. Vittu, että olisi helppo. Vittu, mä opetan Väinölle. Ei tarvi enää ikinä viedä lenkille, kun se on hoidossa. Sitten viet sen takas kotiin. Sitten se vaan ilisee ja ulisee koko ajan, että missä mun iPadi? Tiiä, ei tajuu mistä. Mikä tällä koiralla nyt on? Mistä? Eemeli, mitä sä oot tehnyt? Mä opetin pelaa iPadia. Et sä laittanut sitä peliä sille? Niin, mitä peli? Vitun peli? Mikä peli? Kalapeli, se on pelannut sitä 3 viikkoa nyt. Sillä on rahaa siinä kiinni, nyt vittu peli päälle. Jep, vittu. Töps, pöks. Kalapeli. Me lähestytään tuntia. Tää on ennätyspituinen jakso. Onko sun mitään sanottavaisena? Mä voisin sanoa vaikka, että tänään mua vituttaa. Ai niin, sä tekin totta. Miten me skipattiin se kokonaan jotenkin? Me ruvettiin vaan pussiin. Niin, keskustelu meni muualle. En mä niin, tiedä. mikä sua vituttaa tänään? Asiakkaat. Ainahan se. Sama kuin viimeksi. Aina, joo. No, ymmärrettävää, olen tehnyt asiakaspalvelua, niin ymmärrän. Hirveä kiire tehdä kaikki muut jutut, mitkä on vielä kesken ja pitäisi saada valmiiksi. Jep. Ja sit tulee joku, joka inisee niin helvetin kovaa ja sit se pitää skipata koko jonosta ja koko vitu järjestys menee vituille ja koko se niinku flow vaan painaa duuniin. Niin. Seteleet tiskiin, niin tehdään nopeammin. No niin vissiin. Mä en ole enää siellä firmassa töissä, ei tarvi firmaa mainitakaan, mutta muistan sen yhden uuden vuoden aaton, kun olin siellä töissä. Se oli just silleen vähän ennen sulkemisaikaa, mulla oli joku 6 akunvaihtoa, siis
puhelimen korjausta. Nyt piti vaihtaa 6 akkua, oli legit joku tunti aikaa. Sitten joku äijä tulee. Just silloin, kun kaikki muut asiakkaat oli lähtenyt, mä sanoin, että nyt mä kerkeen korjaan nää. Se tulee sinne, ei vittu, pakko saada näyttö fiksattu, että mulla ei ole mitään muuta puhelinta, voit sä tehdä tämän nopeasti? Mä sanoin, että me ollaan enää tuntia auki, että en mä kerkeä niinku millään. Että mulla on tässä muutenkin jo 6 akun vaihtoa, että vaikka mä kuin haluaisin, niin en mä niinku kerkeä millään. Niin. Että tää sit siirtyy niinku ensi vuoden puolelle. Nähdään ensi Me vuonna. oltiin seuraava päivä kiinni, niin se olisi joutunut ottaa 2 päivää. Niin, Sitten se oli vaan silleen, fuck man, että oikeesti on ihan pakko, että onks mitään chanssista. Mä oon silleen, että niinku, no, ei pysty. Sitten se vaan, no, entä jos mä maksan sulle? Että pääsiks mä jono ohi, että korjaa tänne kanssa. Sitten mä oon vaan silleen, no millaista summaa me puhutaan? Vaan, Se ties tos kohtaa, että joo mä voitin tän. Mistä rahasta me puhutaan? Sun pitäis vaan, Eemeli, sun pitäis tossa tilanteessa olla selkärankaa ja vaan olla, ei. Meillä on tietyt säännöt, mä en voi ottaa sun lahjuksia vastaan. Sorry. No, totta kai mä voin ottaa. Et voi. Se on kompani lakeja vastaan. Mä muistan, mä katsoin sitä pöytää, mä että 6 akun vaihtoa, mulla on tunti aikaa. Okei, jos mä oikeesti haluan, niin mä pystyn tehdä nämä kaikki 6 akun vaihtoa 10 minuuttia. 60 minuutissa. Juu. No ne oli jotain iPhone 6, 6S, ne on vitu helppo. Pari ruuvia irti, avaat vaan näytö. Eikö niin, siinä ei tarvitse mitään liimaa edes? Niin. Niin, joku sen takakannen sai niille. Niin, se oli vielä vitu helppo. Näyttö. No sama. No joissain niissä oli vielä liimat, mutta sit se oli anyway, se on vitu helppo. Se on vaan nopea lämmitys siihen vaan ja näin, mutta sit mä olin silleen fuck, okei, no jos nyt ei tuu ketään asiakkaita, niin kyllä mä kerkeen. Sitten mä bettasin siihen, että no okei, no ehkä tässä nyt ei tuu enää ketään. Sitten mä olin vaan silleen, että okei, no hyvä on, että käyhän nostaa vähän käteistä tuolta, niin pistetään. Sitten se oli hyvä. Sitten mä tein ne kaikki jossain 20 minuutissa. Vittu, ihan hikihatus väänsis ja kerkesi tehdä. Niin sitten se tulee maksaa, ja se on silleen, ottaa vaan jonkun setelitukon, on silleen, toi on tosta näytönvaihosta, tossa on sulle, antoi 80, siitä mä vedin sen jono ohi. Aika kova. Jep. Et sunkin pitää vetää samaa vaan nyt. Niin. Joo, mä oon miettinyt, seteleet tiskiin, niin saat heti takas. No, mutta kun se on paha kato, kun ne itkee mailin kautta. Niin, no se on totta, sit jää jälki. Siitä jää jälki. Kukaan ei ikinä tiedä, että mä oon tehnyt näin, paitsi nyt jos ne kuuntelee. Niin, mä lähetän kukaan ei tiedä, missä firmassa mä oon ollut töissä. Mikä firma se oli? En mä kerro. Oliko se, joka huoltaa niitä, jossa sun piti ruveta myymään sitä yhtä liittymää, ja sitten sä lopetit sen takia? Ei ollut se. Mä oon korjannut puhelimia muuallakin. Niin oot kotona. Sä oot korjannut munkin kännykkää pari kertaa. Oon mä korjannut muuallakin. Oon mä ollut toisissakin firmoissa töissä. Mä laitan kaikki. Mä tiedän. Ei sitä yhtään ole enää olemassa. Ei se haittaa. Mobilife. Se on mennyt konkkaan aikoin sitten. Niin, Mobi on mennyt jo. Fuck. No, mäkin olin siellä. Joo. En osannut yhtään mitään, niin mä tein jotain vitu bullshittia. En mäkään tehnyt siellä oppi ei oikein jäänyt päähän. Niin loppujen lopuksi mä vaan tein jotain lopputestaamista kaikille. Shoutout Mobilifein esimies ja haista vittu. Mä muistan, kun mä lähdin sieltä, kun mä lähdin armeijaan, sit se on vikapäivä, se tulee, niin kun mä annan avaimet, näin se on vaan näin. Että toivottavasti armeija tekee susta miehen. Vitu kyrpä. Mä olin vaan silleen, että mitä vittua toi meinas. Vittu, ei toi käy päinsä. Vitun nuuskajäbä. Vitun nuuskajäbä. Shoutout, mikä se nimi oli? En mä enää muista. Se oli se joku. Joku nuuskajäbä se oli. Nuuskajäbä. Niin oli joo. Sen takia me ollaan molemmat koukussa nuuskaa. Mä muistan nyt sen nimen, mutta en sano jälkikäteen. Sanotaan kohta. Joo, fuck you. Ei silleen vituta paljon, mutta joo, jotain vähän välillä vituttaa. Joo, on mullakin. Onko kukaan riehunut teidän siellä? Mä sanon, että oli edellisessä työssä. Joku jäbä kerran soitti ja oli silleen, että mä olisin muutenkin ollut vähän pidempään kuin sulkemisaika. Joo. Ja se soitti silleen, että hei, mä olisin tulossa hakemaan, mutta mä oon vähän myöhässä. Mä olin silleen, että okei, ei mitään hätää, mä oon muutenkin olemassa varmaan tunnin, pari vielä yli tästä. Että ei hätää. Sitten se tuli siihen, se oli silleen, että joo, mä varmaan vartti yli, jes. Sitten tuli tyyliin 6 yli, joo. Tarkalleen 6 yli. Mä tiedän hyvin tarkasta syystä, minkä takia se tuli 6 yli. Se tuli 6 yli, joo. Ja sitten se oli silleen, että kiitos paljon, ja sitten se käveli sen autolle. Joo. Ja oli silleen, että tuppa vähän käymään tässä lähempänä, tai mitä, se taisi vaan käydä siinä, tuli siihen, joo, ihan sama. Ja sit se loppas bisseen käteen. Oli silleen, että no, eikö se ole ihan reilu? Mä pistän tästä yhden jokaista minuuttia kohden. Ai, kun sä oot itse asiassa kertonut tämän jo sille. Bisseen vaan siitä. Mä olisin muutenkin ollut siellä. Jep.
Vittu jees. Shoutout edellinen työpaikka. Vittu kova. Oli joo, se oli hauska joo. Ja on noita, joku mummo joskus vilauttanut jonkun seteli ja sit mä oon koittanut sanoa, että ei. Ja sit kun se on ollut vähän huono kuulla ja kaikki, niin sit on vaan helpompi ottaa se Meillä oli silloin, kun mä olin... Kiitos vaan tästä vitun vitosesta, sille ei saa nykyään mitään. Ei vittu saakka, ei sais juustoburgeria Virossa. Jos mä tekisin niin kuin kunnon ihmiset tekee ja maksan verot siitä vitosesta, minkä mä sain, mulle ei jää siitä mitään. Verovittu. Jep, mutta mä muistan, meillä oli Elisalla sellainen vanha äijä. Se oli sellainen ihan vakio-asiakas. Se aina kävi kyselemään jotain neuvoja, se tabletti ja kaikkea. Niin... Oliko se yksi hiihtäjä suomalainen? Ei ollut, se vaan haastatti mulle vitut se äijä. Mutta, siis tää oli ihan meidän vakio-asiakas ja se oli vitu hyvä äijä. Sitten kun siis se aina jätti rahaa, siis se jätti ne kirjaimellisesti väkisin sulle. Okay. Mäkin oli monta kerran silleen, että kun se tuli mun asiakkaaksi, niin kuin... Mitä? Mun asiakkaaksi? Mitä sä kuulit? Munasilteen. Vittu. Se sanoi, noin normaalisti. Se tuli siihen munasilteen. Mitä? Okei. Okay. Tuli mun asiakkaaksi siihen. Jep. Makes sense. Sitten sillä oli joku ongelma se tabletissa, en muista enää mikä, mutta mä koko tosi simppelisti, mä jeesasin sen kanssa. Siis se meni 5 minuuttia. Sitten se oli jotain antamassa 10, että ota tosta vähän kahvirahaa, että tuot muillekin sitten kahvit tosta. Ja mä olin että ei tarvii, että kyllä meille maksetaan palkkaa tästä, että me saadaan sillä palkalla se kahvi kyllä tosta. Sitten se vaan, että ei käy. Sitten mä olin että ei. En mä, se yritti antaa sitä tällä, sitten mä olin vaan näin, ei. Koitti jättää sitä pöydälle, sitten mä vaan nostin tälle ja annoin takaisin. Sitten se oli vaan, vittu nyt saatana. Otti sen 10 ja änki sen väkisin mun taskuun ja sitten vaan oli silleen, ja pidäkin se siellä. Vittu, tää on niin hyvä. Jep. Hei vittu. Ihan sairaan hyvä. Jep. Joo, toi on kyllä. Ja näin se huomaa, kuinka raha on rappioittanut miehen, kun aikaisempi ei 10 voinut ottaa ja nyt on vaan, että hän on 80, mä laitan sen näytön kuntoon. Totta. Joo, ja ei mulla, on mulla aikaa jo, jos sulla on 80. Mutta se oli kyllä ihan vittu jees silloin se 80. Se tuli niin täydellisen aikaa. Ja just uuden vuoden aatto on just silleen, ai fuck it, tunti vielä, sit pääsee ryyppäämään, niin sai kunnon bishe-rahat siitä. No siitä sai joo. Se on kaikki meni sit saman iltan baariin kyllä. Totta kai, mut se olisi mennyt muualta sitten, niin... Niin ois. Hyvää säästöä. Tavallaan se antoi mulle ilmaisen uuden vuoden. Korruptio on hyvää säästöä. Niin on. Näihin korruption katkuisiin tunnelmiin. Vai jatketaanko me vielä? Täältä tähän. Täältä tähän ja korruption katkuisiin tunnelmiin. Ja niillä 22 psykooseihin. Kiitos EMLS22 ohjelmasta. Kiitos katsojat. Kiitos EMLS1. Kiitos. Eikä sinä et halua kiittää ketään. Ai joo. Kenties minua. Kiitos Vieno, että juttelit taas minun kanssa tunnin. Kiitos. Ensi viikolla Sauli Niinistö. Moro. Hei hei. No, mun fanis meni jo. Nyt jutellaan. Se on MTV. Yeah. Meillä on juttu. Se on MTV. Ei oo beefiä, mut asiaa. Vienokin on täällä puhumassa. Tässä mä oon. Mä juttelen teille ja mun katsoji... Se on MTV. MTV. Fuck kaikki vieraat.